Okay. Okay, lighting's fine. See on minu video testament. Oma abikaasalle Shannonille jätan Toronto äärelinna-maja ja Lexusi. Poikadelle Väinolle ja Henry Kyniselle jäävät Canadian Energy aktiat ja suusamaja Vancouverissa. Oma panka-arvettel oleva raha 628 407 Canadian dollarit annetaan Celine Diani nimelliselle muerte- ja kastide Alzheimer-uuringute rahastamisen fondille. Ja sinä siellä Eestis lakkupanni!